Oo. Sivi. Kyyti nyt ja hanaa. Tuleeks läppäri? Oi hyvin. Käydä kautta. Hyvä vetteli oli. Hyvä vetteli. Nyt se on muuta sijoissa. Puristaa saa. Se aikaa synttäri. Ai joo. Eikö sillä oli synttäri 2 päivää? Mitä me olla onnistu? Hyvä Tadu! Hyvä duuni! Hyvä temppi! Ja tohon jää nyt aukko. Tohon jää helvetin monen aukko. Onko kentällä? Hyvä on! Joo! Hyvä Matti! Hyvä Terro! Se oli tossa näköisesti se oli siitä. Loistava! Hyvä jätkäs! Ja noin lämmittää, vaikka täällä on ihan häitä. Kylmäspreetaa, mutta meillä on vittu tommonen hirveä pumppu. Hyvä ilmakin. Tuliko siitä hyvä? Vitu hyvä. Ei, ja niin mikä vittu mäkin ihalle se on mennyt. Ihan niinku vittu näin. Niin se oli jo ihan kädet. Tällä näin vaan vittu ihan näin. Se on samanlainen. Saa! Kato. Oi vittu! Hyvän näköistä! Pistetään prosentilla sisään. Joo, 3. paikka. Eikä aletaan vetää turhiin. Turhiin vetää. Vetää 3 kertaa. Hyvä oli. Ei ole se yli ollut. Hei nyt! Vittu ei niinku kukaan pysty tekemään mitään. Mennään niinku ihan niinku päässä. Onneksi ne on... Eikö se nyt ollut Jassos vittu?